Matti on muuten, te näkisitte, tietysti tuo punainen valo tekee Matista entistä komeamman, hän on komea mies, mutta onhan pikkusen naamakin polttanut, se on tänään koko päivän vesiskootterilla, eikä suomalainen ei käytä kertoimia. Joo, tuli ajettua vähän lehkeelle, tai siis ei tule ajettua, ei yhtään reissua semmoista, että ei tule joku poliisin kysymä, että ei noin saa tehdä, eikä noin saa tehdä. Mulla meni hermot, mä ajattelin, että minä ajan miten minä haluan, ehkä otan, ehkä en, ja sillä sipuun. Hei, mennä Matti Leffasta tuttu biisi. Matti, kaveri! Kuule ystävä, jos sä vielä puhut noin paljon, niin mä hermostun ja mä oon silleen paha, mä jaksan enää kuulla, kun sä pälpänät. Muuten mukava nainen. Vaattakaa sille liisteriä naamaa. Tuo mulla täällä tuolla ruudariteippiä, sitä tarkoitin. Hei, mutta ystävät, semmonen kappale tuttu tosta Matti Leffasta, samaa nauhaa. Nyt vain hätiin, kun tuli vaan etunoja.
Et sä Matti mikään myyrä oo, sä oot hiiri oo. Mä söin kaikki ruoatten pyvalta. Niin, mistä se tuli mieleen? Sä kattelit näitä ihmisiä vai muuten? Ei vaan, kun me oikein pelästyttiin Matikasta, miten te ootte niin kiltisti kuin kirkossa. Ja meitä ei Matti Matikas koskaan kirkkoon huolittu keikalle, mutta eiköhän sekin päivä vielä koita. Mutta olkaapa ihan iloisia ja reippaita ja tehkää ihan mitä me... Niin, justiin. Siihen vai Matikassa valokuvaa, niin siinähän saa ikuisen muisto. Ei mitään, ystävä, pidetään hauskaa. Seuraava kappale on Matti Leppästä tuttu nimeltään Samaa nauhaa. Yeah.
Sitten päästiinkin seuraavaan aiheeseen. Kappaleen nimi on Mäkimies, koska Mäkimies täytyy Matin ensimmäinen levybiisi. Yeah.
Tässä elämässä olen joutunut käyttämään jonkun verran, mutta tuota... Tammelikunta mieltä, onko sitä vielä keksittiin? Tammelikunta on semmoisia, että... Ainakin pitää, mutta pitäähän meillä hippirissä paikkakin. Ai niin, sulla on aina kortokin perässä hippärä, niin on semmoista ihmeellinen kortokin. Eli Tampereelta Rovaniemelle asti. Ei, se on eri juttu, älä vielä kerro. Tästä tuli mieleen ihan typerä tarina. Haluatko kuulla? Jätkä lähti Masaheimon vieraaksi. Hän soitti vaimolleen kotiin. Tää tuli ihan nyt yhtäkkiä. Mä näin täytyy roikkuu tämmönen hirsipuu. Tai mikä tää on. Ja niin, kaveri soitti kotiin, että helvetti, kun niillä on hirvittävän näköiset kalut, että mitenkä sellaisen saa. Ja Masaheimon sanoi, että ei mutta ripussa tämmönen solmu siihen kikkerin päähän ja pistä tiiliskivin päähän, niin kyllä se siitä. Ja kun kahden viikon päästä kotona, niin vaimo on erittäin tyytyväinen. Ja... No niin, mies teki työtä käskettyä ja meni 2 päivää ja vaimo soitti, että no mitä se on edistynyt, että alkaako niinku löytyä pituutta. Mieltä hyvin edistynyt, että nyt on hepinpää ihan mustana. Joo, ei mennyt perkele. Ei perkele. Mä puhun hitaammin seuraavaan vitsiin. Mennäänkö sitten analyseksi? Mistä nää on kotosi? Ootteette Suomesta? Me tehdään Suomessa 500 keikkaa, meillä aina helvetin hauskaa. Nyt ei kyllä oo. Pidetään kunnon ilta, kun aletaan. Ei, mennään kana kingiin!